Oikein lämpimästi tervetuloa tänne Suvi Soi musiikkihetkeen konserttiin. Meillä on täällä hiukan ennakkotiedosta poiketen solisti vaihtunut ja kertoisitko Anna-Mari itsestäsi? Joo, eli hyvää iltaa kaikille. Minä olen Henna-Mari Sivula ja olen tuolta Oulusta. Olen Oulussa tuomiokirkkoseurakunnan kanttorina ja ilahduin kovasti, kun sain kutsun Mikolta. Mikon kanssa on opiskeltu samaan aikaan Kuopiossa. Niin sain kutsun tulla tänne laulamaan ja sattui vielä niin, että olin virkatyöstäni viikonloppu vapaalla, niin sain tulla sitten tänne laulamaan. Ja mikä se mukavampaa, kun päästä upeiden muusikoiden kanssa näin valtavan kauneeseen kirkkoon laulamaan. Kiitos kutsusta, oli ilo tulla. Kiitoksia. Ja ilo on meidän puolellamme ja oikein mukavaa viihtyisää musiikki. Voisiko sanoa nautintoa teille kaikille? Thank you.
Thank you.
Sinne katseet kiiltäviin, kun päivä himmeen.
Nyt kuljet
Ja kerro.